pyörii. Okei. Mun nimi on Jani Aaltonen ja mulla on tässä mukana Ilona Rauhala, psykologi, muutosvalmentaja ja yhtiökumppani sellaisesta yritystä kuin Paloma Korento Oy. Ja yhdessä ollaan tehty erilaisia digihommia, käyty varsinaista digimurrosta läpi, ajattelu, toimintatapojen muutos, mistä me haluttiin tämmöinen blabi pitää. Tämä blabi on hirveän turvallinen yhteisö, kun täällä ei suomalaiset oikein vielä löytänyt, niin tästä pystyy hyvin treenaamaan. Mutta se, mikä tässä on hienoa, on samaan aikaan voidaan nauhoittaa ja samaan aikaan voidaan tehdä äänifaili, voidaan laittaa podcastia ja kaiken näköiseen tämän tyyppiseen juttuun. Hyvä, kyllä. Tervetuloa Ilona. Kiitos. Mahtavaa. Mä niin nautin nykyään näistä kaikista uusista työvälineistä ja näistä tavoista tehdä tätä työtä. Että mä just ennen kuin me aloitettiin Janin kanssa tätä, niin mä kysyin Janilta, että Jani, muistatko sä ihan oikeasti, millainen mä olin vuosi sitten? Mä itkin varmaan niin kuin joka toisessa tapaamisessa, missä me tavattiin, kun Jani lähti coachaamaan mua tähän niin kuin digimurrokseen. Meidän yhteistyö on lähtenyt sillä tavalla, että mä oon ollut Janin asiakas ja välillä musta tuntui, että sä olet kyllä mulle enemmänkin sielunhoitaja, koska mä olin tosi ahdistunut tästä digimurroksesta ja nyt mä oon aivan intopiukassa koko ajan ja mä en malta mennä nukkumaan, kun mä treenailen kaikkia juttuja. Tämä on mahtavaa. Joo, sulla on semmoinen tapaus, että jos ajatellaan tätä Palomakorin niin historiaa ja muuta näin päin pois, niin mä en ole nähnyt yhtään firmaa, joka rätiseekä. Joo. Rätiseekä. Joo. Se on huono, jos se rätisee. Odotas vähän. Testataan vielä. Rätiseekö muilla? Joo, rätisee, joo. Puhupa nyt. Ei hitsi, nyt Janin äänikin lähti pois. Okei, onkohan Janilla jotain tuossa linjoissa, koska nyt musta tuntuu, että Janin kuva pysähti mulle. Et siinä mielessä me just sanottiin, että meidän ei ole kauheasti informoitu tästä blab-sessiosta, koska me myöskin koko ajan nyt treenataan sitä, että miten tätä blabia voi käyttää, miten tätä kannattaa käyttää. Ja Jani taisi häipyä nyt kokonaan pois, mutta katsotaan, jos se tulee takaisin. Mutta mä äsken kysyin Janilta, että näitä olisi hyvä varmaan ruveta tekemään jossakin vaiheessa englanniksi, mutta nyt me vedetään tätä suomeksi. Mutta meillä oli ajatuksena se, että me keskustellaan niin kuin työn muutoksesta. Että se, mitä Jani näkee omassa työssään, että kun Jani coachaa tavallaan niin kuin myynnin ja markkinoinnin automaation muutokseen ja tähän digitalisoitumiseen. Ja sitten taas, mitä mä näen omassa työssäni. No niin. Moi. Sä olet takaisin. Okei, sä kävit jossain. Mä kävin jossain. Mä huomasin, että mä kävin huonon networkin takana. Eli no niin. Joskus aina wifi-verkot ei toimi, mutta nyt mennään mobiililla, niin nyt toimii ihan jees. Joo. Niin mä olin tässä vaan puhumassa sitä äsken, kun sä kävit jossain, että se taas, mitä mä näen omassa työssäni koko ajan, on se, että millä tavalla ne muutokset, mitä lähdetään tekemään organisaatiossa, niin näkyy sitten siihen ihan ruohonjuuritasolle. Mitä se tarkoittaa niin kuin yksittäisen ihmisen työssä ja siinä, että miten niin kuin yksilön tai yksittäisen ihmisen täytyy muuttaa niitä toimintatapoja. Me ajateltiin, että me puhutaan siitä, että miten ylipäätänsä tämä digitalisoituminen, myynnin ja markkinoinnin muutos, niin miten se heijastuu itse asiassa niin moneen paikkaan organisaatiossa. Ja siinä on kysymys paljon suurempi transformaatio kuin se, että ostetaan siihen joku työkalu tai mennään someen tai jotain tämän tyyppistä. Mutta Jani, mistä sun mielestä me keskustellaan tänään? Digimuutos ei ole teknologiahanke. Niin. Teknologia on se driveri siinä ja työkalu. Mutta jos ajatellaan nyt sitä, tosiaan kun mä putosin pois, niin olin sanomassa sitä, että varmaan jos mä katson näitä kaikkia firmoja, kenen kanssa nyt on tehty töitä, niin teillä on ollut tosi hyvä, tai Palomakorin se digimuutos on ollut tosi iso, johtuen siitä, että silloin kun lähdettiin liikkeelle, niin ei ollut mitään digiä. Ja sitten tuli HubSpotit ja markkinoinnin automaatiot. Nyt sulla on kotona studio ja lasket aikaa, kuinka paljon sä saat olla kameran ääressä ja tehdä sitä sisältöä. Ja sitten kävi vielä niin hauskasti, että sä pääsit kaikenlaisella tekemisessä tämmöisen niin kuin B2B-sosiaalisen median niin kuin tuloksilla siihen, että mitä sä teet 530 liidiä 30 päivässä tuolta Facebookin kautta. Ja sä oot sen tämä psykologi, joka myy HR ja näin päin. Mutta tavallaan ei mutta silloin muutosjohtamista. Niin, muutosjohtamista. Että kyllähän me niin kuin johtamisen kyllä.
johtamisen kehittämisen alueella on. Mutta HR-ihmiset oli silloin, siihen aikaan kun tehtiin niitä kampanjoita, ylinjohto, HR, eikö niin, oli niitä kohderyhmiä. Ja sä pääsit HubSpotin Nordic Levelin kirjaan, kun ne soitti, että hei, että onko Jani mitään hyvää esimerkkiä Suomesta sosiaalisen median niin keissiä. Mä sanoin, että en mä kauhean moni tekee, mutta Ilona on tehnyt sen parhaiten. Ja tästä meni nyt vuosi on tästä keissistä nyt niin oikeasti aikaa. Vähän reilukin vuosi, koska se oli helmikuussa 2015. Ja mahtava on ollut se murros, mutta tänään jos ajatellaan tätä niin kuin aihetta, tätä digimuutosta, sitä ajattelu- ja toimintatapojen muutosta ja niitä kaikkia itkuja, mitä sultakin tirahteli silloin kun sä sitä hommaa niin kuin lähit tekemään, niin tämähän ei missään tapauksessa ole mitenkään niin kuin helppo asia. Mä tiedän, että Tuomas, kun on tuolta Jeffin markkinointijohtaja, joka on nähnyt myös oman näköisensä muutoksen. Muuten jos Tuomas, sä haluat tulla tuohon heittää pari juttua, niin avataan sulle siitti, laita chattiin vaikka. Onko Tuomas tämä Tome Haa? Tome Haa. Tome on hei, onko Tuomas se, joka on niissä kaikissa, vetää niitä hyviä videoita? Ei se pysty nyt, tulemaan. Onko Tuomas se, joka vetää niitä hyviä videoita? Tuomas on se, joka vetää niitä hyviä videoita, mutta jos ajatellaan sitä Jeffin tarinaa, niin siinä on myös aikamoisesta niin kuin transformaatiosta niin kuin kiinni. Jos ajatellaan sitä, että mentiin niin kuin kokonaan tämmöisestä niin kuin cold calling maailmasta ja mentiin maailmaan, jossa ollaan niin kuin tosi digi niin kuin omassa markkinoinnissa ja myyntityössä, niin se muutoshan on ollut ihan valtava ja oikeasti tässä duunissa niin kuin huomaa sen, että tänään viimeksi mulla oli asiakkaan kanssa palveri, jossa puhuttiin, että okei Jani, että mulla on liidit kondiksessa, mulla on blogit kondiksessa, mulla on teknologia kondiksessa, mä oon investoitu, mä oon tehnyt asioita ja sitten no mikä on se seuraava steppi? Se seuraava steppi on sitten se, että hei, niille kaikille liideille ja sille kaikille jutulle pitäisi alkaa tekemään sit sitä ihan aitoa myyntityötä, eli sitä työtä, ihan normaalia arkista työtä. Ja näin päin pois, niin se on niin kuin se oleellinen. Ja tässä sä oot kyllä tosi hyvä ammattilainen niin kuin kertomaan. Ja sitten oikeastaan mä haluaisin kysyä sulta, että mitä tuommoisessa tilanteessa pitäisi tehdä? Mikä on se konkreettinen juttu, kun sä katsot sitä organisaatiota, joko toimitusjohtajana tai myyntijohtajana? Markkinointi on ostanut digimurroksen, se ei ole ongelma. Niille ei vaan rahaa vielä investoida, koska niiden johtajat luulee, että tehdään tikkuukoista semmoinen kasa, joku kyhäelmä, jolla on ihmeellisillä tingelitangeleilla kulutetaan mahdollisimman vähän rahaa. Et se ei ole vielä lähtenyt, mutta mikä on konkreettisesti se juttu, mitä myynnin pitäisi tehdä ja johtamisessa, jotta me päästäisiin sille levelille? No tietysti mulla on heti pakko sanoa, että mähän en sillä tavalla ole niin kuin myynnin ammattilainen, että mä en niin kuin tavallaan itse ihmettelen itse asiassa vähän sitä samaa asiaa, että mulla on sieltä erilaisia liidejä tulee ja aha kappas nyt tuli taas tämmöinen, mutta mä en oikein osaa tehdä sille mitään, mutta ehkä siinä on lähinnä se, että pitäisi niin kuin ymmärtää, että eihän se digiprosessi tee autuaaksi sitä, eli juuri niin kuin sanoit, että ei se poista sitä työtä, vaan se muuttaa sen luonnetta ja ehkä sitten myöskin sitä, että siinä myyntiprosessissakin sit niitä tiettyjä työvaiheita voi digitalisoida. Eli ajatellaan, että senkään ei tarvitse kaikilta osin olla niin perinteistä sitten myyntiä, vaikka eihän se poista sitä samaa asiaa, että sitten edelleen niitä asiakkaita kontaktoida, edelleen niitä käydään tapaamassa, mutta tiettyjä työvaiheita myös siitä myyntiprosessista voidaan niin kuin laittaa erilaisten workflown taakse ja sähköposteja niin kuin, replikoida. Mikä pitää muuttua konkreettisesti siinä niin kuin tekemisessä? Jos me ajatellaan, että organisaatio tekee jotakin prosessia ja sitten tulee uusi prosessi siihen viereen, koska sitä nyt ei vaan koske niin kuin myyntityötä, että kyllä tämä koskee niin kuin montaa muutakin niin kuin työvaihetta, tuotanto. Se on yksi, mikä on digikohteena monta kertaa. HR on digikohteena. Tänään oli yhden asiakkaan kanssa tämmöinen 3D-mallinnuskeskustelu siitä, että miten me saadaan 3D-mallinnukset vietyä verkkoon ja löytyy niin kuin erittäin loistavia niin kuin työkaluja verkosta, jotka on, niin kuin, ne on globaaleja eikä ne ole kauhean kalliitakaan edes. Eli tavallaan niin kuin, Mitä meidän pitäisi tehdä, jotta me olisimme se Suomessa paremmin noin niin kuin organisatorisella levelillä tässä digimurroksessa mukana? Ehkä mä ajattelen niin kuin sitä, että se pitäisi, okay, jos mä taas kerron sen omakohtaisen kokemuksen, että silloin kun mä itse lähdin tähän, niin mullahan oli niin kuin sellainen fantasia, että se mun silloinen yhtiökumppani, joka sitten tässä matkan varrella
poistui riveistä. Mutta mulla oli se fantasia, että hän hoitaa niin kuin tämän digiasian jotenkin. Eikö niin, että mä vaan jatkan ihan normaalilla tavalla mun työtä ja sitten hän hoitaa sen. No okei, sitten siinä tapahtui mitä tapahtui ja hän siirtyi sitten muille maille vierahille. Ja mä olin yhtäkkiä siinä tilanteessa, että mä tajusin, että okei, mun täytyy niin kuin ruveta opettelemaan tätä. Ja mä mietin, että ehkä organisaatioissakin on nyt tällä hetkellä niin kuin sitä asiaa, niin kuin ajatusta jotenkin, että se on joku osasto, joka sen hoitaa, että se on sitten se markkinointi tai näin. Mutta että me jatketaan kuitenkin ihan samalla tavalla, koska eihän tätä meidän työtä voi tehdä millään muulla tavalla kuin minä teen. Mutta mikä mun mielestä on se isoin juttu, että tässä niin kuin tavallaan myyjien ja markkinoidien ja toisaalta sitten myöskin sen ihan koko tuotannon tai sen palvelutuotannon, tai mitä siinä sitten edustetaan, onko ne tuotteita tai palveluita tai ratkaisuja, mitä se organisaatio sitten varsinaisesti myy, niin täytyy tehdä yhteistyötä. Koska ne sisällöt, mitä siellä sinne digiprosessiin viedään, niin nehän tulee sitten kuitenkin usein sit niiltä asiantuntijoilta tai niiltä, jotka on sitten siinä asiakasrajapinnassa ja vastaavasti niin kuin toisinpäin, että se koko tekeminen niin kuin muuttuu ja se tuotantoprosessi tulee siihen mukaan. Ja usein sitten ne, ketkä on hyviä tuottamaan vaikka niitä sisältöjä tai miettimään, että okei, nyt meillä on asiakas niin kuin myyntiprosessin tässä vaiheessa, niin mitä tässä vaiheessa kannattaisi nyt sille asiakkaalle syöttää tai ikään kuin, että miten sitä asiakkuutta niin kuin nurturoidaan. Ja myyjäthän sitten toisaalta on sen asian asiantuntijoita, että ne pitäisi niin kuin pystyä mallintamaan siitä myyntiprosessista se, että okei, sitten kun meillä on yleensä asiakas tässä vaiheessa, niin yleensä tässä vaiheessa sitä kiinnostaa tämän ja tämän tyyppiset asiat. Ja nythän meidän kannattaisi sitten tuottaa sinne tämän tyyppistä sisältöä. Ja markkinoijat taas ei välttämättä tiedä sitä, että minkälainen se asiakkaan ostoprosessi ja missä vaiheessa ne päättää ja mitä ne tarvitsee sen päätöksen teon tueksi. Niin, että vaan sattuu esimerkiksi löytää mielenkiintoista sisältöä, joka niitä tuntuu kiinnostavaa, ja sitten syntyy semmoinen, että hei, mulla on oikea tilanne, mulla on oikea sisältöä, mä haluan täällä olla, mä haluan täällä tehdä. Yksi muuten, mä olin Applella viisi vuotta myyntikouluttajana, ja mä silloin opin sellaisen asian, mikä on niin kuin globaali ilmiö myyjissä, on se, että ne ei viitti kuunnella sitä asiakasta niin pitkään kuin pitäisi. Ja eivätkä vastaa sen asiakkaan kysymykseen. Välttämättä yrittävät ja tekevät kyllä, mutta voisi aina kysyä 2-3 kartoituskysymystä lisää. Voisi vähän koittaa profiloida paremmin sitä asiakasta, vaan ne menee liian nopeasti sen ratkaisun tarjoamiseen. Ja musta tuntuu, että mä huomaan nyt samanlaisen ilmiön tässä, kun meidän pitäisi ymmärtää näitä asiakaspolkuja, meidän pitäisi ymmärtää tätä yhteistyötä. Me ollaan liian nopeasti se tuote edellä siinä asiakkaassa, että hei, että me myydään tätä ja meillä on tämmöinen palvelu. Ja sitten se asiakas on ihan niin kuin pihalla, että ja sitten on edelleenkin sitä, että hei, tehdään tämmöinen niin kuin digitaalinen markkinointihanke tai jotain muuta vastaavaa, niin sen equals lähetetään tosi paljon sähköposteja. Se on se juttu. Ja se ei välttämättä toimi. Tai sitten, että okei, tehdään joku sisältö, mutta tehdään se meidän tuotteen ympärillä. Tehdään se meidän esite. Se esite on semmoinen, että eikö me tässä maailman ajassa voitaisiin päästä nyt esitteistä eroon, kun me voitaisiin tehdä yksi ländäri, jossa on ne kaikki asiat. Ja tavallaan tämmöisiä asioita, että nämä esitteet, ja sitten niitä perustellaan tämmöisillä, no me ollaan niin perinteinen toimiala, että meillä esitteet toimii. Sitten kun sä kysyt, että no paljon näitä luetaan näitä esitteitä, niin sitten siihen ei tule vastaut, vaan se on se toimintatapa, joka pitäisi muuttua siellä, että sitä esitettä ei nyt enää tehdä, vaan me tehtäisikin joku toinen asia näin päin pois. Mutta se on se konkreettinen juttu, mitä mä näen niin, tosi, tosi paljon. Ja jos mä ajattelen, mä en ole tietyllä tavalla ollut vähän niin kuin inbound-markkinoinnissa aina sillä tavalla, että mulla se vaan tuli se, mun työlle se näkyvyys on tullut aikaisempina vuosina ton niin kuin median kautta. Ja taas mä putosin pois vissiin. Vai kuuletko sä mun ääni? Kuulen, joo, kyllä. Hyvä, mä en kuule sua. Et kuule mua. Ei se mitään. Et kuule mua. Okei. Okay. Kuuleeko se nyt mua? Mä en kuule sua. Hyvin. Odotan, kun katsot, katsotaan, mitä tapahtuu. Joo. No niin, Jani meni taas käymään jossain muualla. Joo.
niin tuota... Noniin, nyt saat siellä. Mä oon täällä. Tietenkin tekee mulle semmoisia, että mun täytyy aina välillä loggaa sisään ja tota, ulos. Mut niin. Niin tuota, että jos mä ajattelen niin kuin omaa toimintaa, niin ei mun oikeastaan jossakin omilla sivuilla tai jossakin niin kuin mun markkinoinnissa en mä koskaan puhunut niin kuin niistä palveluista tai tuotteista. Mä huomaan, että monet ihmiset ei itse asiassa ollenkaan tiedä, että mitä mä teen työkseni. Mutta sitten kuitenkin, tavallaan mulle tulee ihan suoria yhteydenottopyyntöjä ja yhteistyötarjouksia ja voisitko tulla tekemään tätä ja voisitko tulla tekemään tätä, vaikka mä en ole missään tavallaan kertonut, että mitä mä varsinaisesti teen. Okei, nykyään mulla on aika selkeät palvelukuvaukset Palomakorennon sivulla ja sitten mun omilla sivuilla, tuolla Ilona Rauhalla sivuilla on niin kuin puhekeikoista, mutta et mä oon niin kuin huomannut jotenkin, että se on enemmänkin se, että ne ihmiset, jotka niille tulee siitä tietystä sisällöstä, mitä mä tuotan, niille tulee semmoinen fiilis, että toi ihminen voisi varmaan auttaa meitä tässä tilanteessa. Ja ne jotenkin niin kuin intuitiivisesti tajuaa, että okei, kun toi ihminen puhuu tollisista asioista, niin se voisi varmaan auttaa meitä, vaikka ne ei nää ole välttämättä varsinaisesti koskaan nähnyt, että mulla olisi jotakin palvelukuvausta tai tuotekuvausta. Ja mä uskon, että silloin kun se matchaa tavallaan se kiinnostus ja se sisältö ja asiakkaalle tulee se, että se syntyy se luottamus, niin silloin kysymys on tosi paljon niin kuin luottamuksen rakentamisesta verkossa mun mielestä. Mistä se syntyy, se luottamus? Ja se syntyy varmasti niin kuin monesta asiasta, tietysti se on monen asian summa, että se ei synny mistään yhdestä asiasta, ja sen takia mä itse puhun paljon siitä, että kun mennään digimarkkinointiin, niin siinäkin se pitäisi ymmärtää se luottamuksen rakentaminen niin kuin pitkäjänteisesti ja mahdollisimman niin kuin monipuolisesti, että ymmärtää se, että se luottamus syntyy eri ihmisille eri asioista. Mä uskon, että jotkut kiinnittää, auditiiviset ihmiset kiinnittää enemmän huomiota siihen, että mitä ne kuulee tai mitä ne lukee. Ja sitten taas visuaalisille ihmisille se saattaa se luottamus syntyä hyvinkin yksityiskohtaisesti visuaalisesta, että miltä asiat näyttää visuaalisesti, niin kuin, että kaikki tämän tyyppisistä asioista. Tai joku on kiinnostunut toisen ihmisen tarinasta, silloin on tärkeää, että se pääsee tutustumaan siihen ihmiseen tai siihen yritykseen, mikä tämä on tämä tarina ja kuka tämän omistaa. Ja jotenkin jotakin ihmistä kiinnostaa ne referenssit ja mä puhun niin kuin tavallaan siitä, että siellä pitäisi tietyllä tavalla kaikki olla kunnossa. Että se kokonaisuus, että ne, että ihmiset voi eri paikoista hakea sitä luottamusta, mutta jos sä ajattelet vaan, että sä teet yhden jutun ja vaan yhtä juttua teet ja syötät sitä, niin sit se on kauhean niin kuin kapea. Että ihan samalla tavalla kuin inhimillisessä kohtaamisessakin, niin kyllähän me niin kuin sitä luottamusta luetaan tosi monista asioista. Että voisiko me luottaa tuohon ihmiseen. Jotkut katsoo, että minkälaiset kengät silloin, jotkut katsoo heti, että katsoo se silmiä, minkälainen kädenpuristus, onko se siistit vaatteet. Näyttääkö se, toiset ei kiinnitä semmoisia jo ollenkaan huomiota. Se on ihan sama, mikä hapsu tulee, kunhan silloin vaan niin kuin järeä CV LinkedInissä ja mitä vaan. Eri asiat. Mutta sitähän me kysytään aina, että voisiko toi auttaa mua, koska organisaatioissakin ne, jotka ostaa, ne on kuitenkin vaan ihmisiä. Ne on ihmisiä ja ne on kiinnostunut siitä omasta asemastaan siinä organisaatiossa. Ja silloin niin kuin heidän asema on aina kiinni siitä, että onko he pystynyt tuomaan sinne organisaation hyviä yhteistyökumppaneita tai tekee hyviä ehdotuksia tai tekemään hyviä niin kuin ratkaisuja. Ja ne aina niin kuin punnitsee sitä, että jos mä nyt tuon tälle tämmöisen ratkaisun, niin mitenköhän mua katsotaan. Ja se pitäisi aina ymmärtää, että ne ei vaan niin kuin ostaa jotakin ratkaisua, vaan ne ostaa tavallaan myöskin tukea omalle urakehitykselleen. Hmm. Esimerkiksi myynninjohtajat tai markkinoinninjohtajat. Ne ostaa kumppania omalle urakehitykselleen. Hmm. Tuo on ihan totta. Tämän takia hirveän paljon puhutaan aina näistä ostajapersoonista ja näistä buyer-persoonista. Siinä mielessä meidän pitäisi pystyä niin tunnistamaan näitä ihmisten myös arvopohjaa. Eikö niin pitäisi pystyä ymmärtämään se, että osa siitä porukasta saattaa olla hyvinkin faktakeskeistä porukkaa ja osa porukasta on sitten, saattaa olla hyvinkin tunneperäistä, että jos se on hauskaa ja mukavaa, musta on kiva olla tässä ympäristössä, niin sitten mä voin olla tässä näin. Sitten tämä on muuten myös yksi digimurrosasia, on se, että nyt kun tämä digi sitä digi tätä, ja ostetaan automaatiota ja ostetaan joku käkäti, joka tekee kaikki elämä onnelliseksi, niin täytyy muistaa, että tässä on oikeasti niin kuin,
on pitkälti kysymys myös mediamaailman murroksesta. Ja se media menee pienempiin yksiköihin ja se menee, ja sen takia me puhutaan me ostajapersoonista, sen takia puhutaan näistä arvolatauksista ja tämän tyyppisistä asioista, jotta me pystyttäisiin kohdentamaan sitä sisältöä oikein oikeille ihmisille. Tämä on niin tosi, tosi tärkeä pointti, koska me ei haluta kuluttaa sisältöä, joka ei meidän mielestä ole tärkeä. Mutta sitten se konkreettinen muutos, siellä toimintatapojen muutos, digitoimintatapojen muutos, niin yhdeltä kulmalta katsottuna tarkoittaa sitä, että yritysten pitää enemmän mediayhtiöistyä, se olisi semmoinen ehkä sana, mutta siis enemmän ruveta ajattelemaan, että hei, meillä on oma media, niitä kanavia on tosi paljon, ne on hyvin henkilökohtaisia ne kanavat, meidän pitäisi laittaa tänne sisältöä. Ja sitten se ei mene sillä tavalla, että otetaan se koulusta tullut 1500 euroa harjoittelija, ja tee sä tätä sisältöä tänne nettiin, ja niin kuin säkin Ilona, että hoida sä sitä markkinointia, niin me muut kaikki jatketaan täällä niin kuin aina ennenkin tätä hommaa, että kyllä tämä digipainajainen menee jossain vaiheessa ohi, vaikka tosiasia on se, että se vahvistuu, ja sitten se on kaiken lisäksi vielä globaali. Me ostetaan tosi paljon designia nyt, jos joku kuuntelee ja katsoo, niin me ostetaan ulkomailta, ihmisiltä, joita me ei ole tavattu edes, ja näin päin pois. Ja sitten sä voit aina ottaa sen roolin sit siinä näin, tai pohtia sitä juttua, että toi ei ole mulle, se ei ole laadukasta. Jos katsoo jotain 99design.com-palvelua, jossa on yli miljoona designeria, ihan oikeasti siellä on yli miljoona ihmisiä, siellä on enemmän designereita kuin stadissa on ihmisiä, niin lähdepä siitä lähtökohdasta nyt, että siihen miljoona joukkoon mahtuu aika monta hyvää, varmaan joku Lahden kokoinen määrä niin kuin ihmisiä. Ja tämä digimullos tarkoittaa yksinkertaisesti vaan sitä, että nämä työprosessit muuttuu. Ja meidän on pakko, enkä mä sano tässä nyt, että hei, se on niin kuin oikein. Sitten niin kuin toikin, että okei, ostetaan sieltä, ostetaan täältä, okei, työprosessit muuttuu. Mutta sitten myöskin niin täytyy niin kuin muistaa, että mä en usko, että tiettyihin asioihin koskaan poistuu se merkitys, että ihmiset myös joskus haluaa, että juuri joku tietty ihminen tekee. Esimerkiksi mä en osta designia ulkomailta. Mä oon koittanut ostaa sitä, mä oon käyttänyt tätä 99designia. Mulle esimerkiksi visuaalisuus ja design on niin tärkeetä, että mulla on hirveän tärkeä tietää, kuka se ihminen on, joka sen tekee. Tai mulla on hirveän tärkeetä se, että kenen kanssa mä teen sitä yhteistyötä. Ja esimerkiksi valokuvissa niin huomaan, että nyt puhutaan siitä, että no valokuviahan voi ottaa kuka vaan ja videoahan voi tehdä kuka vaan. Mutta sitten kuitenkin mä huomaan, että jos mäkin postaan jonkun kuvan ja se on hyvä kuva, niin sitten heti multa kysytään, hei Ilona, kuka ton kuvan on ottanut? Mä haluan, että toi sama kuva ja ottaa musta kans kuvan. Ja sitten mä sanon, joo, se oli Anna Dammer tai joo, se oli Marika Rosengård tai joku kuka tahansa. Niin sillä on edelleen myös merkit, että ihmiset on myös valmiita maksamaan sisällön laadusta. Totta kai, ja brändistä sen takana. Niin, ja brändistä sen takana. Ja mä esimerkiksi huomaan itse, että sille pitää myöskin olla, niin kuin, se vähän riippuu siitä, että minkä asiakaskunnan kanssa sä oot tekemisissä. Että okei, mä teen niin kuin isojen yritysten kanssa ja mun ostajat on ylintä johtoa. Ja silloin tavallaan mulle itselleni on hirveän tärkeää, että kaikessa missä mä teen, niin on joku tarina takana. Että okei, tämän logon on just suunnitellut Simo, tai tämän on nyt tehnyt, taittanut tämän jutun Ari, tai Annika on tehnyt tämän layoutin. Ja jotenkin, että se ei ole vaan kasvotonta se, mitä mä teen. Ihan sama kuin digimaailmassa, jos mä ostan digimaailmassa, mulla on hirveän tärkeä päästä tutustumaan yrityksen tietoihin, kuka tämän yrityksen omistaa, onko tämä ollut kauan olemassakin, mitä nämä on tehnyt aikaisemmin, koska mä haluan tavallaan tietää, että asioilla on jatkuvuutta. Ja siinä mielessä mä huomaan välillä musta tuntuu, että digimaailmassa yritetään tehdä semmoista pikavoittoa, nyt vaan tehdään nopeasti kauppaa, nyt vaan tehdään jotakin tällaista nopeasti, mutta ei se, että me ollaan tämmöisessä transformaatiossa ja nyt tapahtuisi jotakin nopeasti, niin täytyy myöskin ajatella, että meidän pitää ajatella myöskin, että elämä on myös tämän vuoden jälkeen, sitä on myös 5 vuoden jälkeen, sitä on 10 vuoden jälkeen, ja digimaailmassa on myöskin hirveän helppo niin sanotusti ryssiä asioita. Koska jos sä oot rakentanut mainetta, niin digimaailmassa on myöskin hirveän helppo pilata se maine nopeasti. Ja mä uskon siinä mielessä, että meidän pitäisi niin kuin myöskin ymmärtää se, että sen takia organisaatiot on myöskin varovaisia lähteen mukaan ja tekee nopeita päätöksiä, koska siellä organisaatioiden johdossa ymmärretään, että elämä on tämänkin vuoden jälkeen. Ja jokainen tuntee sen nahoissa, että nyt jos me ryssitään tämä, niin meille käy huonosti. Ja se on myöskin fakta, että jos lähdetään vaan jotain tekemään suinpäin tuosta noin vaan ja sitä ei niin kuin mietitä,
perusteellisesti, koska yritysten johto ymmärtää sen, että aina, jos me tehdään muutos tässä kohdassa organisaatiota, niin se ei ole vaan muutos tässä kohdassa, vaan se on muutos 360 astetta koko tähän meidän toimintaympäristöön. Ja silloin me ei puhuta, että kun me puhutaan, ne ei laske vaan, että mikä se investointi on tähän kohtaan, vaan ne laskee, että jos me tehdään tähän tämä muutos investointi tähän kohtaan, niin sitten meidän pitää laskea myöskin se, että no se tarkoittaa sitä, että meidän pitää investoida tuohon, meidän pitää investoida tuohon, meidän pitää investoida tuohon. Ja sen takia ennen kuin on saanut tämän koko kierroksen laskettua ja tehtyä ja suunnittelut ja designattu, ne ymmärtää, että okei, se tarkoittaa, että tuolla pitää pitää sit YT:t ja tuonne pitää rekrytoida uusia ihmisiä ja se tarkoittaa perehdytysprosessia, niin se ei olekaan sitten enää mikään pikkuinvestointi. Ja yhtä tärkeää, kun muutoksiin on tärkeää lähteä niin kuin nopeasti ja lähteä edistämään niitä, niin yhtä tärkeää on säilyttää myöskin jonkinlaista hallinnan tunnetta. Ja tehdä sitä pitkäjänteisesti. Ja mä ajattelen, että me, jotka tehdään sitten taas niin kuin organisaatioiden ulkopuolisina konsultteina ja valmentajina yhteistyötä näiden yritysten kanssa, jotka on nyt näiden suurien digimurrosten keskellä, meidän pitäisi ymmärtää niin kuin tavallaan se, että minkä kysymysten kanssa ja minkä ratkaisuja ja tosiasioiden kanssa nämä isot organisaatiot ja ylinjohto ja sitten toisaalta myöskin siellä ihan suorittavaa työtä tekevät ihmiset painiskelee. Aika hyvä. Aika hyvä analyysi. Ensin pitäisi vaan ymmärtää itse se muutos, että voi niin kuin liikkua. Tämä ei maailma vaan mene sillä, että joku kertoo mulle, että joku sanoi joskus mulle, että Jani, et muista aina, että esimerkiksi internet on semmoinen, että sä et voi kertoa sitä, se pitää kokea, se pitää nähdä. Ja sitten siinä pitää vielä syntyä niin kuin korrelaatio omaan elämään, että sun pitää syntyä ja omiin niin kuin toimiin. Ja sitten sen pitää vielä kaiken lisäksi olla niin kuin kollektiivinen sen ymmärryksen siitä, että hei, me kaikki tässä yhteisössä ollaan nyt sitä mieltä, että meidän kannattaa tehdä tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten se yleensä, ja vielä sekään ei toimi aina ihan 100-prosenttisesti, koska siellä on aina se porukka ihmisiä, jotka haluavat pitää siitä vanhasta maailmasta kiinni, jotka sanoo. Yleensä, niin kuin, okei, mä myynnin ja markkinoinnin puolelta tuun, niin mä huomaan sen, että monta kertaa sitten niin kuin markkinoinnin puolella halutaan tehdä se muutos, mutta me ei saada niitä myyntijässiköitä mukaan, koska heidän korrelaatio, se ei toimi niin, ne ei koe samansa arvoa siitä. Tämän takia mä oon monta kertaa sanonutkin se, että nyt on se hetki, kun markkinointi ja myynti menee yhteen putkeen, tai nyt se alkaa nivoutumaan pikkuhiljaa, mutta se ei mene niin, että siellä ei ole jotain välitöntä arvon tuotantoa, siis arvoa pitää pystyä tuottamaan, ja markkinoinnin pakko tuottaa sitä välitöntä arvoa, eli siis jotain semmoista, mitä voi myydä, jotta se organisaatio siellä myynnissä lähtee niin kuin mukaan siihen, ja johto lähtee heti mukaan. Niin kuin tällä hetkellä kuulee tosi paljon semmoisia lauseita, että kun otetaan se myynti siihen, niin johto ymmärtää sen. Nyt ollaan ytimessä, sieltä tulee tämän tyyppisiä. Mutta sitten se haaste on se, että hei, miten mä saan noi jässikät mukaan tuolta? Miten mä saan ne? Ja nyt ei ole kysymys siitä, että kaikki twiittaa tai kaikilla on LinkedIn-profiili tai ihan tämmöisiä yksinkertaisia asioita, että kaikki pyörii pläbissä ja niillä on podcastit ja näin päin pois. Ei se sitä tarkoita, mutta se tarkoittaa sitä, että yhteistyö pitää parantua, jotta saadaan tieto kulkemaan esimerkiksi asiakkaalta markkinoinnille ja markkinoinnilta myynnille, eikö niin, tämän tyyppisiä niin kuin prosesseja siellä sisällä. Ja se ei aina toimi, johtuen siiloutumisesta ja johtuen tämän tyyppisistä asioista, mutta ratkaisuna siinä on se niin kuin, tavallaan se yhteisen tekemisen. Et musta tuntuu, että tässä niin kuin uudessa digivallankumouksessa me tarvitaan enemmän toisia kuin vähemmän toisia. Nimenomaan, kyllä siis, koska tämä digimaailma, niin tämä jos mikä vaatii yhteistyötä, mutta sitten taas toisaalta tämä vaatii itsenäisyyttä. Et mä huomaan, että mulla henkilökohtaisesti, kun mä oon lähtenyt tähän juttuun mukaan, niin tämä on vaatinut multa enemmän ja enemmän sitä, että koska mä nautin tietyllä tavalla siitä, että mä olin 12 vuotta sitten niin kuin ryhtynyt yksityisyrittäjäksi ja sain tehdä niin kuin tosi vapaasti ja yksin. Mä nimenomaan en halunnut tehdä minkään organisaation kanssa enkä olla. Mä halusin vaan tehdä niin kuin mä itse. Niin nythän mä huomaan, että en mä pysty enää tekemään sillä, että mä vaan teen itse kaiken. En missään tapauksessa. Et ne ajat on ohi. Mutta sitten vastaavasti tämä on vaatinut multa itsenäistymistä.
Koska mä oon niinku tajunnut, että ai mun pitää itse niinku ruveta painamaan näitä nappeja. Mun pitää itse niinku muistaa, miten kaikki tehdään. Ja jotenkin tämä on vaatinut niinku itsenäisyyttä siitä opettelusta, että joku ei voi koko ajan pitää mua kädestä kiinni ja kertoa, että miten mä laitan postauksen LinkedIniin. Tai ihan mitä vaan. Eikä sitä voikaan. Se että mun pitää vaan niinku itse tehdä ja mennä sinne omilla kasvoilla. Tuomas, mä soitan sulle. Palataan. Moi. Lisääntynyttä yhteistyötä ja lisääntynyttä itsenäisyyttä. Mutta hei, kiitos Ilona. Tämä oli erittäin hieno. Kiitoksia. Hieno Blabi podcast videotuokio. Ja tulit, puhutaan muutoksista vielä lisää toivottavasti. Ja palataan asiaan ja kaikille kuulijoille ja katselijoille erittäin hyvää kevättä. Oikein hyvää kevättä. Moi moi. Moi.